Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Sellainen ohjelma on tuolla TV:ssä, kun että olisiko syytä olla huolissaan. Sanotaanko näin, että ainakin on syytä aina olla varuillaan. Ja jos on kysymys jostain uhkatekijästä, niin sitä kannattaa niin kuin etukäteen vähän valmistautua, että on jotakin, mitä sitten tehdä, jos uhka toteutuu. Nyt Suomeen kohtiaan on Venäjällä tullut, joka on tietysti ymmärrettävää, kun nyt ollaan Naton jäseniä, niin aikamoisia puheita, tekstejä ja kommentteja tulee Venäjältä Suomea kohtaan. Ja sen takia meidän olisi hyvä se kuitenkin tiedostaa, mitä Venäjällä puhutaan ja mitä siellä mahdollisesti suunnitellaan Suomen varalle. Nyt on tullut esille, että Venäjällä puhutaan kahdesta oleellisesta asiasta. Eli toinen, siis Suomeen liittyen toinen, että Suomen pitäisi luovuttaa tämä Porkkalan laivastotukikohta uudestaan venäläisten käyttöön. Että se oli Rutsevilta virhe, kun hän sen teki. Toinen on sitten, joka on aikaisemmin ollut, on tämä, että koko Suomen itsenäisyys on virhe, jonka Lenin meni töppäämään. Mutta nyt tämä tavallaan kolmas, mutta niin nyt ajankohtainen väite on se, että Venäjä lähti Ukrainaan tekemään tämmöistä suojavyöhykettä. Se on saniteettivyöhykettä. Sen tausta tälle suojavyöhyke-sanalla, mitä Putin käyttää Venäjällä, on siis se, että aikanaan junissa oli käymälät, avokäymälät, ja kun kävi käymälässä, niin pitkin junarataahan ne tuotteet sitten, mitä ihminen tuotti, niin menivät. Ja nyt sitten suurten kaupunkien kohdalla oli tämmöinen saniteettivyöhyke, jossa sitten ei saanut käydä siellä vessassa. Ja Putin on perustellut usein otteeseen tätä Ukrainan tilannetta, että se saniteettivyöhyke olisi, hän on vaihdellut sitä, mitä hän sillä tarkoittaa, mutta on esitetty esimerkiksi, että se olisi tuommoinen 500 kilometriä. Ja nyt sitten Putinin puolueeseen kuuluvat ja tämmöiset aktiivi, jotka on käsitellyt Suomea, ovat puhuneet, että Suomenkin ympärille, tai siis Venäjän, tarvitsisi suojavyöhykkeen Suomea vastaan, kun se on nyt NATO-maa, ja silloin se tarkoittaisi, että melkoisia alueita Suomesta pitäisi Venäjälle luovuttaa. Siis nyt tämä on keskustelu, mutta kun tätä keskustelua Venäjällä käydään, niin sitä ei käydä ilman, että Putin on siihen myöskin antanut valtuudet. Ei siellä Venäjällä ihan omin nokkinensa tämmöisiä puhuta. Ja kysymys on sellainen, joka on Venäjälle täysin tietysti ymmärrettävä, koska Venäjä on aina tämän Pietarin turvaksi ajatellut, että sillä pitää olla suojavyöhyke. Sillähän siis perusteltiin talvisodan Venäjän hyökkäystä Suomeen. Oli se, että tarvitaan semmoinen suojavyöhyke Pietarin suojaamiseksi. Ja sitten siinä kävi niin kuin kävi ja jatkosota sitten käytiin jatkossakin ja Suomi joutui luovuttamaan melkoisia alueita. Ja nyt siis niillä alueilla, missä Suome joutui luovuttamaan, osittain Venäjä on varmaan tarkoituksella sijoittanut sinne hyvinkin tämmöisiä strategisesti tärkeitä kohteita, joinka suojelua se voi sitten perustella, että se tarvitsee suojavyöhykkeen. Tämä ei nyt tarkoita sitä, että Venäjä heti hyökkää Suomeen tai lähtee Naton kanssa käymään sotaa. Kysymys on nyt siitä, että Venäjä tietysti harkitsee, pohtii erilaisia vaihtoehtoja, mutta propaganda on aloitettu. Eli puhutaan Venäjällä siitä, että Ukrainaan pitää saada semmoinen suojavyöhyke. Onko se suojavyöhykekin sellainen, että se pitää olla täysin Venäjän hallussa esimerkiksi Ukrainassa? Eli tarkoittaako se sitä, että se Venäjän tavoite
edelleen tai olisi koko Ukrainan käytännössä joko miehittäminen tai sitten vain joku sopimus ja sieltä poistettaisiin kaikki pitkän kantaman ohjukset ja kaikki sellaiset. No jokainen tietää, että Puolasta niitä saa Ukrainaan kyllä rajattua, jos halutaan, mutta siinä on se idea, että tämä Ukraina kuuluu Venäjän etupiiriin ja Venäjä saa päättää, mitä siellä tapahtuu ja tavallaan joko se suoraan liitettäisiin Venäjään koko Ukraina tai sitten niin, että niin kuin nyt on Itä-Ukraina ja Krimi on liitetty Venäjään Venäjän mielestä, niin sitten tämä Länsi-Ukrainan, sinne varmaan pitäisi saada Venäjä-mielinen hallinto ja sopimus, että se ei koskaan liity NATOon. Siellä on vaatimus ollut, että ei myöskään EU:hun. En tiedä, onko se vaatimus edelleen voimassa. Mutta siihen vaatimukseen kuuluu, että sieltä poistetaan kaikki amerikkalaiset ja muut aseet, että Ukraina olisi sitten niin kuin omillaan. Mutta tämä tilannehan on nyt siinä mielessä varsin erikoinen, kun Zelenskia on arvosteltu siellä Ukrainan sotilasjohdolla hänen läheistensäkin, että hänellä on niin kuin suhteellisuuden taju niin kuin kadonnut, että tilanne on nyt kuitenkin niin, että se totuus on, että lännestä tulee hyvin vähän aseita siihen nähden, mitä tarvittaisiin, liian myöhään, liian vähän. Ja erityisesti se koskee Yhdysvaltoja. Mutta nyt Zelenski, joka taistelee omasta tulevaisuudesta ja asemastaan, niin hän on ehkä vähän mennyt, sanotaanko, monen ukrainalaisenkin mielestä aika yltiöpäiseksi. Esimerkiksi, että hän sotkeutuu nyt Yhdysvaltain presidentin vaaleihin ja antaa haastattelua näistä asioista tällaisille, kun hän itse on ainakin joskus esiintynyt jonkinlaisena konservatiivina, mutta hän antaa nyt tämmöiselle, sanotaanko, ei-konservatiiviselle medialle näitä lausuntoja. Ja onhan se nyt aivan älytöntä, että hän ensin antaa poliitikolle, joka on siis Yhdysvalloin ehkä vasemmistolaisin lehti, täysin voi sanoa kulttuurimarksilainen ja yleensä hyvin vasemmistolainen lehti siinä merkityksessä, kun Yhdysvalloissa voi olla. Niin hän siellä sitten esittää, että Donald Trump voi tulla käymään Ukrainaan yhdellä ehdolla, että hän ilmoittaisi ja kertoisi, miten hän vuorokaudessa päättäisi Ukrainan sodan ilman niin, että Ukraina siinä sitten niin kuin oleellisesti häviäisi. No, tämä nyt on aivan älytöntä. Miksi Donald Trumpin, eihän hän ole mitenkään riippumainen Zelenskistä. Jos Trumpista tulee Yhdysvaltain presidentti, niin kyllähän se järjestys on juuri toisinpäin. Eli Yhdysvaltain presidentti ei on varmasti tekee omat johtopäätöksensä ja toimintansa, ja eikä siinä ole mitään järkeä uhitella Donald Trumpille, jos hänestä tosiaan tulee Yhdysvaltain presidentti. Siis Biden on jo osoittanut sen, että hyvin vähän sieltä kalustoa tulee, niin eihän Zelenskin kannattaisi nyt Trumpia ruveta, niin kuin sanotaanko, hiilostamaan tai painostamaan, koska seurauksena on vaan se, että Trumpin kannattajat ja Trumpi varmasti ei kauhean mielellään ota tämmöisiä kannanottoja. Hän vaan vaikeuttaa omaa asemaansa, koska monet siellä Ukrainassa ovat Zelenskiin hyvinkin tyytymättömiä. Ja siihen, että hän menee nyt puuttumaan suurvallan tämmöisiin presidenttivaaleihin, jotka on nyt vähän isompi juttu kuin Ukrainan presidenttivaalit, joita hän on ilmoittanut, että niitä ei voida pitää, että tilanne olisi sodan keskellä. Joka tapauksessa niin sitten nämä jutut, mitä siellä Venäjällä puhutaan, niin on siis tämä, vielä tarkemmin, siis se on 300-500 kilometriä tämä saniteettivyöhyke, se on tuotu esille. Ja tosiaan sitten se Porkkalan luovuttaminen Suomelle, että se oli Rutsevilta virhe, että ajatelkaa nyt, että
tulisi laivasto, Venäjän laivastotukikohta ihan lähelle meidän pääkaupunkia. Silloinhan me ei oltaisi enää mikään itsenäinen valtiokaan, vaan ainakin sotilaallisesti meidän maalle olisi tunkeuduttu venäläisillä joukoilla ja Venäjällä. Siis se olisi aivan kauhea tilanne käytännössä. Mutta että tämmöistä puhutaan jo, niin kyllä siinä täytyy olla Kremlin hyväksyntä. Tehän muistatte tämän Porkkalan luovuttaminen. Se oli Kekkosen ja Paasikiven linjan niin kuin mukainen tilanne, että siinä neuvoteltiin ja Rutsev tosiaan siihen suostui. Niin siitähän sitten Kari, tämä pilapiirtäjä, teki pilapiirroksen, jota sitten Kekkonen painosti, taisi yrittää saada, että se Kari pitää erottaa, kun siinä oli sitten venäläiset painostamassa, tai neuvostoliittolaiset silloin. Ja silloin 56, kun se luovutus, niin Kari piirsi tämän pilapiirroksen, jossa oli semmoinen pieni poika, ja sillä oli kädessä porkkana, eli porkkalaista nyt porkkana. Ja siinä oli teksti, että oli kerran pieni poika, joka oli niin iloinen ja hänellä oli tämmöinen pieni porkkana. No sitten tuli seuraava kuva, jossa oli iso korsto, mutta sitten tuli tuommoinen iso poika ja otti sen porkkanan pois, se tempasi sen porkkanan pois. Sitten oli seuraava kuva, kun se pieni poika itki siinä ja siinä oli ilman porkkanaa ja siinä oli teksti, että siitä se pieni poika rupesi niin itkemään, että lopulta se iso poika antoi sen porkkanan takaisin. Ja silloin se oli kuva siitä, kun se iso poika antoi sen sitten löysille käteen sille pikkupojalle sen porkkanan. Eli porkkalaa siinä sitten kuvattiin. Ja sitten oli lopputeksti ja siinä sanottiin, oli onnellinen pikkupoika porkkana kädessä ja siinä sanottiin, että niin se pikkupoika ilahtui ja oli niin onnellinen, että hän oli saanut porkkanan takaisin, että unohtui, että se iso poika oli vienyt häneltä Karjalan piirakan. Ja tässähän ne oikeastaan nämä Karin pilapiirroksessa nämä uhkatekijät on. Eli Porkkalan laivastotukikohtaa Venäjänäkin siis puheissa havittelee. Pystyykö se, haluaako se, ryhtyykö se, minkälaisiin toimiin se näkee sitten aikanaan. Mutta sitten on myöskin, että nämä aluevaatimukset. Ja niin kuin olen teille sanonut monta kertaa, niin tämä on hyvin vaikea asia. Siis meillä helposti unohdetaan tämä oleellinen asia. Nyt on käyty tavanomaisin aseen sotaa Ukrainassa. Ja se Venäjä on jotain uhkailut, mutta ei varsinaisesti oikeastaan vakavaa uhkausta ydinaseiden käytöstä ole vielä esittänyt. Ja nyt se homma on, tässä on se vaara, että me unohdamme, että tämä voimatasapaino on kuitenkin perustunut kylmän sodan aikanakin ydinaseiden käyttämiseen tai niiden uhkaan. Ja edelleenkään se ei ole mitenkään helppo kysymys, oli meillä sitten kuka tahansa uutena presidenttinä. Toivottavasti kuitenkin ei mitään tapahdu ennen kuin uusi presidentti saadaan valituksi. Mutta voitte kuvitella sen tilanteen, että jos Putin ilmoittaisi siis jossakin vaiheessa, siis jotta hän tämän ilmoittaa, niin sillä ei ole mitään tekemistä, onko Ukrainassa sota tai ei. Nämä ydinaseet ovat kokonaan käytettävissä, koko arsenaali, ne jotka on aktivoitu. Ja hän käski aktivoida Venäjän ydinasearsenaalin tässä jo ajat sitten. Niin ajatelkaa sitä tilannetta, jos Venäjä ilmoittaa suoraan, ei puhu Natosta mitään, vaan sanoo suoraan Suomelle, että meidän ydinaseet on suunnattu Helsinki, Turku, Tampere, Oulu ja niin edespäin. Että laukastaanko vai neuvotellaanko jostakin alueen luovutuksista. Ja tämä on hankala kysymys, jos kysymys on ihan kolmannen maailmansodan estämisestä, niin onko NATOkaan kiinnostunut sitä, että sitä viivaa vedettäisiin muutamia kymmeniä kilometrejä Venäjän rajaa vähän tänne lähemmäksi Suomen
tavallaan kohti länsirajaa. Joka tapauksessa niin tämä on vaikea kysymys, koska Suomi on aika lailla autiokin sieltä idästä, siis monin paikoin on siis, ei ihan autio, mutta on aika vähänkin väestöä, eli suurista väestön siirroista ei ole kysymys, mutta onko esimerkiksi NATO tällaisessa tilanteessa valmis aloittamaan kolmannen maailmansodan ydinaseilla? Nämä on vakavia kysymyksiä. Ja kun joku puhuu siitä, että niin kuin voittaako Venäjän tai niin kyllä se siis tässä maailmassa on vaikea tilanne. Niillä, joilla on ydinase tai merkittävä ydinase, niin voiko semmoisia valtioita voittaa? Voiko Pohjois-Koreaa voittaa, jos sen kanssa rupeaa sotimaan, koska sillä on jo ydinaseita? Voiko Kiinaa voittaa, jos joudutaan ydinaseitiin, tai Venäjään, tai mitä tahansa suurempaa ydinasevaltia, koskee myös Israelia ja Pakistania ja Intia. Niin se on vaikea tilanne, että siis tiukan paikan tulee, jos ne ydinaseet pannaan peliin, niin ei voi tavallaan voittaa, koska sitten häviää kyllä kaikki. Ja kysymys on ihan tämmöisestä ensi-iskusta. Uskotaanko, että voi tehdä sellaisen ensi-iskun, että vastustaja ei pysty enää reagoimaan. Ja tässä ollaan kysymyksessä esimerkiksi lännen ydinasevalmius, mikä se on? On edetty pitkän aikaa, edetty tätä rauhan aikaa. Suomi on 77 vuoteen ollut missään sodassa. Eikä siellä varsinaisesti ole se Jugoslavian sisällissota. Muuten toisen maailmansodan jälkeen ei ole varsinaisesti tässä Euroopassa sodittu. Nämä ovat aika vakavia kysymyksiä. Eli toivottavasti tätä ei jouduta testaamaan. Mutta se, että nyt Venäjällä on ruvettu avoimesti puhumaan aluevaatimuksista Suomen suhteen, niin se on kyllä aika vakava kysymys. Ja se, että jos ajatellaan todellakin siis mikä se syy, jos nyt kysyttäisiin varmaan suomenlaiselta vaikkapa ammattiupseereilta, jotka siis kannatti NATOon liittymistä, vaikka he tiesivät, että siinä on se ongelma, että NATOn sotilasdoktriini on aivan erilainen kuin Suomen doktriini. Ja Suomi kuitenkin uskoo tavallaan siihen omaan doktriiniinsa, ainakin nämä varmaan korkeat kenraalit ja upseeristo, ammattiupseeristo. Ja Suomen doktriini on se, että ne venäläiset tulee läpi. Ei sitä voi täysin estää, Suomen raja on niin laaja, kyllä ne jostakin pääsee läpi. Ja sen jälkeen meidän niin kuin aluepuolustusjoukot ryhtyvät niitä venäläisiä kuluttamaan ja tuhoamaan vähän niin kuin silloin talvisodan ihmettä odotellessa. Ja sille tämä rakentuu tämmöiselle laajalle syväpuolustukselle. Ja siinä on myöskin se, että kyllä kai meidän toki korkeimmat upseerit sen tajuaa, että vaikka sitä nyt puhuttaisikaan, että sen todellisen kenttäarmeijan kutsuminen ja järjestäminen, niin kyllä siinä se 2 kuukautta menee vähintään. Ja 4 kuukautta tarvittaisiin, jos ajatellaan siitä, että saadaan oikein kunnon torjuntavalmius, että kaikki eri aselajit ja kaikki toimii yhdessä, niin kyllä se vie oman aikansa. Jotain tämmöisiä valmiusosastoihmisiä tai jotain sellaisia pieniä määriä voidaan saada suhteellisen paljon nopeamminkin, mutta nyt puhutaan tästä varsinaisesta kenttäarmeijasta. Niin voi kuvitella, että ei tuskinpa se, jos uhka nousee, niin ei Venäjä nyt odota 2 kuukautta tai 6 kuukautta ennen kuin se lähtee hyökkäykseen. Suomi varmaan pystyy näkemään jotain valmisteluista, mutta kyllä se aika on periaatteessa todennäköisesti aivan liian lyhyt saada sitä toimivaa kenttäarmeijaa heti vastaamaan Venäjän aggressioon, jos semmoinen tulee. Ja sen takia se kenttäarmeija ei välttämättä kerkeä sinne itärajalle, vaan siellä miinotetaan
tietysti nyt siis meillähän on näitä viuhka ja muita, mutta kyllä armeijassa puolustusvoimat on vähän vihjannut, että ei ne kyllä korvaa perinteisiä jalkaväkimiinoja, mutta emme käy siihen taisteluun tässä enempää. Mutta joka tapauksessa niin sinne pitäisi nopeasti siltoja tuhota, tehdä miinotuksia, tehdä kaikkea sellaista linnoituksia tämmöiselle valtavalle alueelle. Ei Suomella ole varaa missään tapauksessa tehdä, mutta voisi tehdä jotain linnoitusta, joka tietysti kierrettäisiin venäläisten toimesta. Mutta joka tapauksessa niin tässä doktriinissa siis se Venäjä jostakin alueelta joka tapauksessa pääsee läpi. Ja sitten se kenttäarmeija, joka siellä on muodostettu, eri kiireellisemmät joukot ehkä kerkeekin sinne rajalle tai lähelle. Mutta nämä varsinaiset joukot, niin ne eivät sinne voi enää mennä, kun ne venäläiset, jos ne on tullut sieltä jo jonkun verran läpi. Ja sen takia sitten sinne muodostetaan tämä alueellinen syvä puolustus. Mutta nyt NATO-doktriinissa ei, kun se on jenkkien hommaa, eli hän, se on vähän niin kuin Venäjä mielellään toistelee, ei koskaan omalla maaperällään, vaan toisten maaperällä, niin sama se on Yhdysvalloissa. Niin Yhdysvallatkin haluaa toistella vaan toisten puolella, toisten maaperällä, niin kuin Natonkin perustamisessa oli se idea, että Yhdysvallat säästyisi Venäjän uhalta, kun tämä Eurooppa huolehtisi itse siitä Venäjän torjumisesta ja ottaisi ne Venäjän iskut vastaan. Mutta nyt sitten, jos ajatellaan tätä Naton doktriinia, kun sitä johtaa siis amerikkalaiset kenraalit, niin siinä ei ole sitä syväpuolustusajatustakaan, vaan että se vihollinen torjutaan heti siellä rajalla. Kuinka uskottava tällainen on, kuinka nyt Baltia rupeaa linnoittamaan, sinne on 600 tämmöistä linnoitusta, tarkoitus tehdä bunkkerijärjestelmää. Heidän rajansa on paljon pienempi kuin Suomen raja, mutta se on myöskin hyvin haavoittuvainen. Se on täysin panssaritaistelumaastoa. Ei yleisesti ottaen sotilasasiantuntijat pidä kovin todennäköisesti, että Baltian maat pystyisi torjumaan ainakaan tavanomaisin aseen Venäjän mahdollista aggressiota. Eli tuo tilanne on sitten sikäli hankala, että se Naton doktriinin toteuttaminen on aika vaikeaa. Se vaatisi sinne Baltian maihin ylipäänsä hirvittävän määrän asekalustoa sekä sotilaita. Se alue on niin valtavan pieni, ettei sinne kyllä helposti edes saa. Eli se on helposti surman loukku niille sotilaille, jos Venäjä alkaa niin kuin systemaattisesti tuhoamaan kohteita siellä Baltian maissa. Mutta joka tapauksessa niin nämä on aika vakavia asioita, että minkä taistelusysteemin mukaan tässä toimitaan ja kuka määrää mistäkin. Kyllähän se käytännössä, jos Suomi on Naton maa, niin esimerkiksi ydinaseet, Yhdysvallat varmasti päättää sellaiset ydinaseet, jotka voisi olla Suomen suojana, tuskin Ranska ja Britannia omia, tai Saksa saa onkin Yhdysvaltain ydinaseita, niin rupeisi käyttämään vaan jonkin Suomen takia. Siis se kysymys on siitä, että se viides artikla on tarkoituksella epäselvä. Se vaatii kyllä, että todetaan vaan, että yhtä vastaan, kun on hyökätty tavallaan muita vastaan samalla, mutta siinä ei ole minkäänlaista konkreettista vaatimusta, että tätä yhtä hyökkäyksen kohdetta jotenkin tuettaisiin sotilaallisesti tai jollakin sellä tavalla. Ja tämä tekee siitä viidestä artiklasta hyvin problemaattisen. Mutta ylipäänsä se, että meillä on nyt vähän ollut tämmöistä, voi sanoa vähän uhonkin kuulosta, ja siihen ei ole kyllä varmasti mitään aihetta eikä syytä. Venäjä on edelleen siis tämmöinen ydinase suurvalta, siellä on eniten ydinkärkiä koko maailmassa, ei millään Yhdysvallallakaan ole niin paljon. Ja joka tapauksessa niin
tämmöinen niin kuin vastakkain asettelu, että me niin kuin vähätellään, niin kuin meillä nyt on näitä muutamia niin sanottuja asiantuntijoita, jotka vähättelevät kauheasti Venäjää, niin se ei ole mitenkään viisasta eikä asiallista. Eikä tällaisia henkilöitä, jotka vähättelee Venäjää, niin ei niitä kyllä kannattaisi laittaa mihinkään tärkeille johtaville paikoille, koska se on ihan typerää. Siis sen ensimmäinen sääntö, mitä ainakin sotakouluissa pitäisi olla ja oppia, on se, että vastustajaa ei saa aliarvioida. Vastustaja voi tehdä virheitä ja tekee virheitä, mutta niitä ei kannata ilkkua, vaan yrittää käyttää niitä hyödyksi ja varautua siihen, että se vastustajakin oppii virheistä. Ja ihmiset yleensä, kun on omasta hengestäkin kysymys, niin heidän toimintansa on sitten kuitenkin toisenlaista pitemmän päälle, kun jos se on vain tämmöistä teoreettista. Joku teoreettinen sotapelikin on oma juttunsa, mutta konkreettinen oman hengen vaaraksi, alttiiksi laittaminen saa kyllä ihmisen adrenaliinia ja halua sitten toimia. Ja yksi asia on se, että en ainakaan minä kuullut, että Suomessa meillä olisi mitenkään valmistauduttu, että meidän sotilaille annettaisiin näitä tämmöisiä huumaavia tai muuta. Siis se on ihan sama mikä luokka sille lääkinnälle, mutta siis sellaisia aineita, jolla jaksaa sotia ja ei ole pelkoa, pysyy poissa. Venäläisille esimerkiksi annetaan niitä ja amerikkalaisille ja muille. En mä ainakaan koskaan kuullut, että Suomessa olisi niitä varastoitu ja opetettu käyttämään. Se tekee sen, että ukrainalaiset varmasti käyttävät näitä tällaisia erilaisia aineita, joilla jaksaa pärjätä. Mutta en sitten tarkemmin vihjeitä on sieltä saanut. Mutta Suomessa siis ei ole edes henkilökunnallekaan puhuttu juuri mitään tämmöisestä oleellisesta asiasta. Että jos joudutaan sotatilaan, se on pelottava, ahdistava kokemus ja siinä pitäisi olla pitkään toimintavalmiina. Siihenhän se Saksan salmasota perustui, että ne saivat tätä ainetta, joka on siis tietynlainen huume, niin että ne saattoi vuorokaustolkulla jatkaa väsymättä ollenkaan. Eivät tarvinneet lepoa ollenkaan. Se teki sen niin yllättäväksi heidän etenemisensä, että se onnistui. Ja myöskin se, että kun heillä ei ollut sitten pelkoa kuin se aine. Ja nyt on varmasti vielä paljon tehokkaampia aineita sekä Kiinalla, Venäjällä, Pohjois-Korealla, Yhdysvalloilla. Lämmän kaikissa näissä sotilaspiireissä on nimenomaan tämmöisiä, sanotaanko nyt sitten huumeita, joka tapauksessa aineita, jotka lisää suorituskykyä ja mahdollistaa sen, että valvottava ei tarvitse nukkua juurikaan. Ja en mä tämmöisiä Suomessa koskaan ole kohdunut, ei missään sotilaskouluissa tämmöisistä puhuta ainakaan, eikä opetettu. En mä nyt sitten ole viime aikoina tietysti näitä luentoja kuullut. Mutta kysymys on siitä, että ollaanko todella valmiita. Ja Venäjä saattaa testata meidän valmiutta, sitä Venäjä on jo testannutkin. Ja erilaisia häirintöjäkin on näitä signaaleja, paikannussignaaleja on häiritty ja muuta tällaista. Mutta mitä kaikkea sitten mahdollisesti vielä voisi olla tulossa? Kysymys on se, että tulevaisuuden ennustaminen on erittäin vaikeaa. Ja sen takia pitäisi olla semmoinen terve varovaisuus. Ja nimenomaan meidän suhteessa tämmöiseen isoon ydinase suurvaltaan, niin meidän pitäisi olla sillä tavalla, että ei me nyt pidä siis hattu kourassa mennä, jollenka Venäjä omaksuu sen, että se saa ja voi painostaa Suomea miten ikinä haluaa.
Mutta se toinenkin äärimmäisyys, että tässä nyt otetaan revanssi suurin piirtein talvi- tai jatkosodasta, niin sellaiselle tunnelmalle ja ajatukselle ei varmasti ole mitään järkeä. Ei semmoisiin kannata kuluttaa aikaansa. Ei mitään Suur-Suomea, en usko, että Suomessa nyt on paljon ketään, joka mitään Suur-Suomeakaan haluaisi ja Karjalaakin takaisin, niin eiköhän siitäkin ole melkein kaikki jo luopuneet. Se on jo, olisi niin kallis paukku, kun siellä on niin huonot ne olosuhteet, että siellä pitäisi rakentaa ihan kaikki uusiksi. Mutta joka tapauksessa tuohon Venäjän uhkaan, ymmärtääkseni, meidän pitäisi suhtautua asiallisen varovaisesti, eikä päinvastoin, että uhotaan ja tämmöiset, niin kuin Mika Aaltola esimerkiksi, siinä on semmoinen kaunis ajatus, että nostetaan 3 tai 4% tämä puolustusvoimien osuus. Se tuskin menee läpi, ei edes tässä hallituksessa, koska ollaan semmoisessa taloudellisessa tilassa, tilanteessa pitää olla jo kyllä aika kova juttu, jos vaikka kaksinkertaistetaan nykyisetkin puolustusmenot. Jos ne on 2,3% tänä vuonna, niin jos sitä pitäisi 4:ään nostaa, niin se on aika vaikea perustella ja selittää kansalle, joka ei varmastikaan miellä tätä hommaa. Ja lisäksi sitä ei pysty vuodenkaan lisäpanoksella, ei pysty. Se on semmoinen pitkä tähtäimen projekti, jos aikoo sitä puolustusta kasvattaa. Sitten jos me ruvettaisiin näitä linnoitustöitä tekemään, niin sitä ei tosiaan meidän pioneerijoukot, jotka varusmiehet voi tehdä, jotain pientä voivat tehdä, mutta ei tätä varsinaista. Siinä tarvitsisi hirveä määrä koneita ja rakentajia ja siinä pitäisi olla hieno suunnitelma. Ja se, että kun se tapahtuu tuossa rajan pinnassa, niin kyllä Venäjän tiedustelu selvittää kaikki ne bunkkerit ja muut ihan riittävällä tarkkuudella. Ja muukin vakoilu sen selvittää. Eli se ei ole niin Suomen kohdalla, että tästä nyt vaan linnoitetaan ja se maksaa uskomattomia summia. Ja minkälaisesta linnoitusrakenteesta on kysymys, kun nykyaikaiset pommit, liitopommitkin ja muut, ne läpäisee aikamoisia bunkkereita. Niin se suojautuminen ei ole enää niin yksinkertaista. Mutta joka tapauksessa tässä pitäisi olla niin kuin terve, sanotaanko varovaisuus, tiedostaa nämä erilaiset uhkatekijät ja nähdä se ihan todellisena vaihtoehtona, että Venäjä saattaa ruveta painostamaan ja ajamaan niitä asioita, mitä siellä Venäjällä puhutaankin. Ei siellä puhuttaisi, jos ei Putin olisi antanut sitten jonkinlaista vihreätä tai jonkinlaista valoa, että puhukaapas. Mutta tietysti puhe ja toiminta on vielä, ei välttämättä aivan kaksi eri asiaa, mutta kuitenkin ne eivät ole sama asia. Ja sen takia meidän pitää niin kuin ottaa tässä vakavasti suhtautua tähän suhteeseemme Venäjään. Ja toivoa, että meillä sitten jossain vaiheessa, jos tiukka paikka tulee, niin löytyy sellaisia poliitikkoja ja johtoa, joka pystyy Venäjän kanssakin edes jollain lailla neuvottelemaan. Huono vaihtoehto on se, että Suomi ei halua neuvotella mistään, ja sitten Venäjälle tulee arvovaltakysymys, ja sitten se toteuttaa jonkun operaation. Tämä koko ajatus siitä, että Venäjä toimisi samalla logiikalla kuin Suomi, tai suomalaiset, tai länsimaiset, niin J. Karihan sen edesmennyt sanoi, että niin se ei tapahdu. Ja nämä, jotka, mitä minäkin tiedän, on venäläisiä ja Suomessa, en hirveästi tiedä, mutta tiedän kuitenkin joitakin ja jutellut heidän kanssaan, niin kyllä he sanoneet, että se venäläinen mentaliteetti on täysin erilainen. Ja sen takia se, mikä lännessä tuntuu hölmöltä tai hullulta, että eihän Putin voi noin toimia. Niinhän lännessä ajateltiin, että ei Putin voi hyökätä Ukrainaa. Ja se nyt voi Valko-Venäjän kautta hyökätä, että se vaan bluffaa. Ja se osoittautuu, että
tämä läntinen ajattelutapa oli väärä. Venäläisen ajattelutapa ja Putinin ajattelutapa oli toinen. Ja näin ollen sellaista ajattelua, että me ajatellaan, että Putin ei voi toimia meidän kannalta päättömästi, on ihan päätöntä, koska Putinhan voi toimia niin kuin hän haluaa. Hän on siellä Venäjällä se ehdoton johtaja. Ja hän on näyttänyt sen, että hän pystyy siirtämään syrjään kaikki sellaisetkin sotilasjohtajat, jotka asettuu hänen kilpailijakseen. Hän on näitä kenraaleja ja muita siirrellyt kovasti ja vienyt heiltä kunniat ja maineet ja kaikkea sellaista, jos ne ovat asettuneet hänen kanssaan ristiriitaan tai hän ei vaan niistä pitänyt. Eli pidetään silmät auki ja ollaan sillä tavalla, että kyllä meidän täytyisi ottaa vakavasti koko tuo Venäjä-kysymys. Eli muistatte, se oli se puolustusministeri, se oli yhdessä vaiheessa, joka sanoi, että se häkämies, kun se nyt oli, niin sanoi, että Suomella on niin kuin yksi uhkatekijä, ja hän sanoi Venäjä, Venäjä, Venäjä. Ja meidän ei missään tapauksessa kannata lietsoa mitään Venäjä-vastaisuutta, Venäjä-vihaa, jota juuri Putinkin käyttää aseenaan, vaan suhtautua venäläisiin ihmisinä ihan asiallisesti, mutta tunnustaa se, että meidän suurin ongelma ja haaste on suhde Venäjän kanssa. Ja se on ihan meidän kohtalon kysymys. Se kysymys voi jopa aiheuttaa jossain vaiheessa kysymyksen kolmannesta maailmansodastakin pahimmillaan. Eli mietitäänpäs tämmöisiä asioita ihan asiallisesti eri näkökulmista. Ja ystävät, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutellaan ja mietitään tätä asiaa. Tein vähän pitemmän sen takia, että tämä on vakava asia. Sitä kannattaa miettiäkin vähän pitempään. Se on kohtalon kysymys Suomen tulevaisuuden kannalta. Mikä on meidän suhteemme Venäjään ja mitä Venäjä tekee Suomen suhteen? Kyllä se on niin kiinni, että mitä Venäjä tekee Suomen suhteen, niin se on ykkösasia. Se, mitä Suomi tekee, niin lyhyellä tähtäyksellä me emme niin kauheasti voi tehdä. Suomi on liittynyt NATOon, niin se on tavallaan periaatteessa saanut ydinase suojan, mutta onko se käytännössä, onko se, että täällä on jonkun verran amerikkalaisia joukkoja, jonkun verran kalustoa, mutta ei ilmeisesti edes pysyvästi, niin kuinka paljon se meidän puolustusta sitten vahvistaa? Nämä on vakavia kysymyksiä ja aika näyttää. Kiitos teille ja pohditaan. Hei hei.